Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään sitten mä otan mun eka 19 peliä. Hetkon, joku ajattelee ehkä, että niinku snipuks. Sulla on 9 peliä pelattu, ootko sinun sokee? Sä oot jo pelannut tätä peliä. No joo, mut eka tosi peli, eka online peli, minus Capture, eli niinku pelataan tänään Division Rivalsia. Eli on 9 peliä, mitä on pelannut tuolla, on niinku kaikki squad battlesia niinku offline pelimuotoa. Ja mä oon niinku vähän niinku harjoitellut vaan peliä ensin kummallisempaa. Ja hei, mä tein eilen uuden tiimin mulle tällä käyttäjällä. Mun aloitustiimin tavallaan, jos vielä vitsistä videon, niin tsekkaa sitä ihmeessä. Se oli aika pitkä video, mutta se on mielenkiintoista, niin kun mä siinä niinku perustelen valintoja näin. Eli niinku sinne tsiikon, mutta jos ei ole jatka ihmisten katsomista ja just tästä videoista, niin droppaa tykkäys, tilaa kanavani, että missä videoita jatkossa 3 videoa päivässä arkisin 7:00 heti aamusta, sitten 5:30 viikonloppuisin 5:30, 5:30, 5:30. Näillä mennään. Ja edellä ollaan siis boksilla, ja tosissaan tässä on tämä aloitustiimi, jotka on nähnyt jo ennen, niin tämmönen laliika, valioliika, hybridi. Ei nyt mikään älytön, mutta kuitenkin alkuomasti ihan ok, ja täällä tosissaan pelasin pari kolme SB-peliä on pelannut nyt myöskin. Mä aloitin se ihan niinku roskavaliolikatiimi, mutta tää on niinku mun eka kunnon aloitustiimi. Ja heti alkuun laitetaan vähän kuntoon noita custom tactics, mitä tää on ihan uusi niinku ominaisuus, tai siis niinku ei tää vielä juttua uutta, mutta siis tää on niinku muokattu aivan uudenlaiseksi. Elikkä mä puhuin, että mä vaihdan niinku in-game Daniel Wassia sekä Saulia päittäin, koska Saul on vasen jalka, niinku näette, ja Wass on oikeajalkainen. Musta parempi niinku tälleen päin, mutta jos mä laitan ne heti toisinpäin, niin silloin taas Carvajal on vaan 7-kemillä, mikä ei riitä mulle. Joten mitä me tehdään? Me laitetaan ensinnäkin custom tactic. Sitten mä muokkaan, tää on tää oletusasetus, kun se on niinku balance taktiikka. Mä painan tästä LT:tä, vaihdan defensive, eli mä aloitan pelit jatkossa defensivillä. Huom, mä en aloita puolustavasti, mä selitän kohta, mitä mä teen, eli mä niinku, tää on mun systeemi, kun mä niinku aloitan pelin defensivillä, eli mä heitän edelleenkin defensive style, edelleen balance. Mä niinku aloitan tästä teet vaan niinku sellaisen balanssissa olevan formationin muuten, mutta mä teen tässä pari kikkaa, mitkä näette, eli ensinnäkin tiimin leveys, pidetään se pidetään se tässä, sitten pidetään toikea, otetaan vähän enemmän balanssin suuntaan. Niin tää on puolustus ja tää on niinku hyökkäykseen liittyvät, joo. Okei, noin ihan fine balanssissa. Hyökkäys, pelityyli, pallohallinta, balanssissa, long ball, fast build up. Pidetään sekin vielä balanssissa. Mä sit kokeilen eri tyylejä vielä sit myöhemmin, kun on oppinut tätä peliä, mutta pidetään aluksi balanssissa. Tiimin leveys, toi on ihan fine. Pelaaja boksissa. Kun mä en lähde puolustamaan tällä taktiikalla, niin mä pistän pelaaja boksiin. Myöskin ton oletusmäärä, että tää on nyt tossa puolessa välissä, elikkä joo, ja kulmissa mä haluan, että siellä on ton verran äijä, koska kulmat tässä pelissä on aika opet ainakin alkuun, mitä on tosta testannut niinku iäjäksessä, niin mä oon tehnyt kulmista aika paljon maaleja, joten joo, pidetään tossa ja vaparit. Vaparissa mä en tarvii niin paljon äijä boksissa, tää on oikein fine. Sitten forma, mä edelleen jatkan samalla formalla, mutta sitten mä tässä näin teen muutoksia. Mä muokkaan Wassin, venatkaa, ei tolleen vaan, miten mä vaihtan niitä pelipaikkoja, odottakaapas, hetkone. Eikö näitä voi vaihtaa mukaan näitä pelipaikkoja, näin mä ainakin ymmärrän, että näitä pystyis vaihtamaan. Mä koittaisin vaihtaa niinku Wassia ja Saulia päittäin, okei. Mielenkiintoista, eikö se nyt muka toimikaan? Okei. No ainakin mä heitän instruksit kuntoon, eli niin kun laitapakit kun mä laitan, niin stay back, edelleenkin, CDM, stay back. Ja cut passing lanes, cami stay forward. Hyökkäjille. Mä heitän ton getting behind it ja press backline ei tänä vuonna ole hyökkäjille niinku tarjolla niinku näitä, että mä ainakaan niinku täällä ei ole missään press backline ja mä heitän stay forward vielä niillekin ja tuolta getting behind ja stay forward. Mä pidän CM:t aivan oletuksenkin toistaiseksi. Eikö tässä voi mukaan vaihtaa niinku näitä myöskin päittää? Okei, no se ei onnistu ilmeisesti. Mut sit vielä pelaajien roolit, elikkä miten mä pääsen tähän käsiksi? Miten voi muokata noita? Mä en niinku jotenkin okei. Miksi mä voin muokata näitä? Mä voin tästä kopioida niinku tosta balanssitaktiikasta. Ei. Miksi mä voin muokata pelaajien rooleja tässä? Mä en tiedä, mä pystyn muokkaan kaikkia muita, mutta mä en päässyt tuon pelaajien rooliin käsiksi. Mä en niinku ei, se vaan niinku antaa niinku confirm game plan, eli mä voin niinku tallentaa ton, joo, ei siinä. Miksi mä voin vaihtaa? En mä halua niinku mun kulmatan tai vaparit niinku heathen. Okei, no tallentaan toi nyt tollasena valmiiksi, noin. Se on nyt täällä niinkun, mä tsekkaan vielä, kun mä otan tänne defensive. Nyt tää on niinku oletus, ei venatkaa, mitä. Edit game plans, defensive. Joo, se on oikein, okei. Sitten, voiko mä täältä muokata niitä rooleja? Okei, mä voin tosta muokata niitä roolit, eli kapteeni. No Heathen voi olla kapteeni, okei. Mut sitten lyhyt vapari, sen saa vetää pieni jeder. Joo, ja kaukaa vapari, mites Wassin longshotit? 7-7, mites Saulilla? 7-9, Ben Yedder, okei, okay, koska mä yleensä kuitenkin syötän. Pistää vaikka Wass antamaan noi.
pilkut antaa tai vetää Diego Costa ehkä, vai olisiko joku parempi? Joo, Costa on fine. Vasen kulma, Daniel Vaz. Ja oikea kulma, joku vasuri, elikkä Saul. Okei. Ja sit jos mä menen, nyt mä tallennan, venatkaa, joo. Jos mä nyt menen tänne näin, defensiviin, onko nyt roolit täälläkin oikein? Joo, okei, elikkä se pitää muokata vaan tosta, okei. Eli mä en voi vaihtaa kuitenkaan itse tossa niinku noissa taktiikoissa tota Saulia ja Vasia automaattisesti päittäin. Mutta on nyt muuten paremmin silti, että pelaajan roolit on nyt oikeet. Ja nyt mä niinku laitoin, niinku mä aloitan defensiivillä, mut se ei oikeesti defensiivi. Että oikeesti mun hyökkäyspeli tai mun pelityyli on niinku balanssi ja näin poispäin. Ja mikä vielä hienompaa, mä laitan vielä toisen taktiikan, eli mä laitan täältä vielä sitten tota, tallennetaan toi tolleen. Mä laitan vielä ultra defensive, ja mä vaihdan siinä mun formaa. Eli kun mä laitan ultra defensive, mä vaihdan in-game formation, ja mä vaihdan silloin mun puolustavaan formaa, joka ainakin aluksi on 4-2-3-1, ja se on tota noin niin, tämä jos on, nää nyt ei niin paljon poikkea toisistaan, mutta mennään tällä puolustavemmalla. Noin, sitten mun peli, että pelaajat on silleen, että Costa on kärjessä, silloin, eikö näitä pelipaikkoja voi silti vaihtaa? Mitä hei? Mä oletin, että tässä voi niinku vaihtaa näitä pelipaikkojakin, ihan niinku mä olisin nähnyt ainakin, kannatkaa. Swap player. Ah, oh, joo. Okei. Mä painoin väärää. Sori, nyt onnistuu. Okei. Okay. No, tekemällä oppii. Elikkä sit mennään takaisin tohon defensiviin vielä. Ja sit mä menen tohon formationiin. Sit swap player. Ja noin. Niin mä ajattelin, kun kyllä mä näin porukan tekevän tätä. Joo, hyvä. Tekemällä oppii jälleen kerran. Aluksi sähläsin, mutta opittiin, joten oli vörttiä kokeilla. Okei, elikkä nyt takaisin tähän ultra defensiviin vielä. Elikkä nyt sitten swap player, niin Costa kärkeen, Luis Muriel oikeassa, tai Was on caminä. Se mikä on paras cameo, mutta se on kuitenkin allround ihan jees pelaa, niin voi toimia siinä. Benieder vasemmalla, Saul vasen pohja, Kokelin oikea pohja. Eli kun mä haluan oikeesti puolustaa, tää on mun puolustava taktiikka silloin, mä vaihdin ultra defensiviin. Ja sitä voi vielä säätää niinku erikseen, elikkä niinku, joo, drop back silloin kun mä niinku haluan puolustaa. Tiimin leveys. Mielellä aika sumppuu jo tolleen, ja myöskään en lähde liian korkeita prässäämään. Taktiikka mä pidän silti balanced, et en mitään long ballia laita sinne. Mut sitten hyökkäyspäähän tiimin leveys, toi on fine, et niinku laiturit on kuitenkin niinku laidassa. Pelaaja boksissa otetaan vielä vähemmän kulmia, ja erittäin fine. Eli tää on tosi siisti mun mielestä, on mennyt vielä instructionit kuntoon. Elikkä nyt sit mä laitan tottakai CDMt, stay back, cut passing lanes, molemmat, noin. Tää on niinku ihan mahtava uusi ominus. Tätä kannattaa niinku opetella. Mulla käytäisi niinku paljon harjoittelemista. Tää on vasta ekaa kertaa, kun mä niinku teen näitä muokkauksia, mutta mielenkiintoinen juttu kuitenkin. Laiturit nyt myöskin come back on defense. Tästä mä niinku, kun mä oikeastaan niinku tiukassa pelissä voitosta, niin mä haluan puolustaa. Sitten cami, balanced, ja pidetään hyökkää ja tota noin niin, pidetään se tässä vaiheessa niinku target manina ja stay central, että pysyy siellä keskellä. Niinku jollekin voi palata sitä palloa myöskin. Okei, okay. Ja defensive support, come back on defense. Ei, pidetään se pikkusen yläpäin. Meillä on vain yksi hyökkäin, niin pidetään se balanced. Okei, okay, noin. Confirm. Ja nyt sitten ollaan valmiita. Would you like to save? Kyllä. Elikkä nyt noin oletettavasti kaikki tallennettu. Onko fitness tai ilkuus? Mä en nyt ole varma, kun mä oon täällä pelannut täällä pelejäkin. Okei, okay, heitetään squad fitness tosta vielä. Mutta kuitenkin on jonkin verran klubissakin. Niin nyt ollaan valmiita ekaan peliin. Mä tiedän tossa kesti hetki, mutta ehkä joku sai tosta jotain apua myöskään. Mä itekin opin samalla tosta tekemällä. Niin yksi Division Rivals-matsi pelataan nyt sitten livenä ja tää on kaiken se sijoittu, tai niinku aluksi on vissiin sijoittumismatseja, että mä en oo niinku ränkä missään divarissa vielä, kun tota noin, niin aloitan vasta nyt niinku, että kaikki on ihan tyhjää mulla. Mä todella pelaan totta kai Division Rivalsia siis niinku Playkalla, RTGllä, kunhan vaan sinne pääsee tiistaina. Ja sieltä löytyy vastustaja, joo, hyvä, Beast FC, onpa erittäin luova nimi, pakko sanoa. Mulla on poolin kotikitti ja onks tää on se Melbourne, olisiko Cityn, jos en väärin muista. Siis ne oli vaan mun automaattiset kitit, en mä niinku ostanut puolinkin tätä tai mitään. Mut joo, katsotaan mistä squadia on vastassa, please, ei liian hyvää ekaan pelin, please, ei mitään supertiimiä. Okei, siellä on valioliigatiimi, laina Eriksen, mut Eriksen kuitenkin pronssi vasella, tai en tiedä peluttaako sitä, vaihtaako se jonkun tilalle. King on kärjes, sit on Deulofeu, kuitenkin Henderson, Sissoko, Jones, siellä löytyy Dinje, uusi Evertonin kaveri. Joo. Chappa Costa oli vissiin RP:nä näin poispäin. Ihan ok alkujengi, mutta ei mikään älytön. Aika tasan silleen, koska tuolla on kuitenkin Eriksen, joka on aika biisti. Mut nyt sitten mä vaihdan heti defensive, toi pistää heti paussi, eli varmaan Subasen.
bronssilaiturin pois nyt ainakin. Eli siis nyt niinku näitä defensive, sit tsekataan vielä tosta noin, onko se laittanut jo. Kyllä, loistavaa, toimi just niinku pitikin, että Saul on vasen CM, was oikein. Vitsi, toi on hyvä systeemi. Ei tarvi aluksi pistää pausia, nyt mä toki pistin pausin vaan niinku ekaks teskis, niinku varmistin, että se oikeesti toimii noin, ja kyllä. Ja niinku tässä voi vaihtaa niinku formaakin lennossa, ei pidä laittaa alkuun mitään paussia. 5-5, ei toi systeemi, toi on niinku, varmaan niinku ratkaisee pelejä tulevaisuus niinku Foot Champsissa. Et tiukoissa matseissa, kun on niinku yhtävät pelaajat suunnin piirtein, niin toi voi ratkaista pelaajat, kumpi on niinku parempi taktisesti. Ja niinhän se futiksessa oikeastikin menee, että taktiikat on erittäin tärkeitä. Mä edellä aika amatööri tässä pelissä sitten vielä, että niinku se ei oo pelannut yhtään online-matsia, niin muistakaa se, että jos on kova vastustaja vastassa, niin voi tulla turpaan, en yhtään ihmettelis. Ja varsinkin kun nyt on jotenkin vähän niinku paineita, niinku se uusi vetomekanismi, toki mä oon sitä opetellut niinku kylmä SBssä, eli squad battlesissa on niinku maaleja tehnyt aika paljon sillä, tosta heti kokeillaan vetoa, mutta nyt kun on niinku eka online-matsi, niin tuntuu, että on pikkusen paineita viimeistelyssä, niin mä yritän, mutta en lupaa mitään tulosta. Sieltä tuli toi Viniciusta, mitä luotaan kuitenkin junior vissiin kentälle, tai tuossa lukee junior, tuotaan se on kuitenkin se, eli subas sitä kentälle, okei. Eipä siinä sitten. Voiko muuten... Okei, Kosta, unohtakaa toi äskeinen. Kosta kiitää kuitenkin. Kosta niille suojaa. Let's go, Kosta. Siitä load riveni. Ai vitsi, toi pääsee blokkaamaan ja Kosta ihan pääsee jatkopalloonkaan. Siellä meidän monsteri hyökkää, erittäin fyysinen biisti, niinku tuolla on biisti, niin meillä on biisti kärjessä. Diego Costa koittaa Costa, tosta finesse, herra jestas, kun mä painoin siellä liian aikaisin ympyrää toista kertaa. Koitin niinku, kun, mitä mä oon kuullut ja testailu itekin, niin, tota noin, niin toi timed finesse on niinku tosi OP, mutta kun mulla on siinä ajoittamisessa niinku vaikeuksia vielä, mut hei. Tätä itse pelejä on niin verrasti vielä julkaistu niin kuin, silleen, että se tulee vasta kauppoihin vasta myöhemmin, niin, tota noin, niin ei se mitään, jos ei heti osaa. Pitää vaan pelata enemmän ja opetella. Se niin kuin, pitää niin kuin, positiivinen mindsetti alusta asti, ettei nyt heti ala niin kuin, turhautumaan liikaa viimeistelyä. Että jos te menetätte hermon heti FIFA 19, jos te osaa niin kuin, viimeistellä, niin ei se ole hyvä juttu, koska tämä on vedetty uusiksi. Ja kun sen oppii, niin sit se on niin kuin, erittäin nautinnollista. Mä kyllä kuitenkin parittain näitä time shottia pistänyt maaliin, mutta välillä menee ihan minne sattuu myöskin. Että siinä on aikamoista harjoittelemista. Ja toki ilmankin sitä voi vetää, ei siinä. Alun perusteella ei mikään älyttömän hyvä vastustaja silleen, että mä uskon, että jos mä vaan onnistun viimeistelemään pitämään niin kuin hermoni, niin mä kyllä nappaan tästä voiton. Toki vasta pelattu vartti, mutta siis tuosta pikkuitusta niin kuin kyllä huomaa vähän, että mitä toi tekee niin kuin silleen, että se ei ehkä mikään älytön pelaaja kuitenkaan ole, mutta toki pitää keskittyä täysin. Että toi junior painaakin, ja en tiedä oliko toi syöttävä vetoyritys, mutta ainakin me saatiin palloa. Okei, puoli tuntia pelikaudesta ottaa keltaisen kortin just tuolla juniorilla. Ei jos ole mitään älytöntä kyllä tapahtunut tässä. Että mulla oli se yksi Kostan tontti, mistä meitsi kyllä kusi, että siinä oli niinku kyllä tilaa tota, niin kuljettaa vaikka lähemmäs maaliakin, mutta tota, ei sille mitään erikoista. Tuolla on ollut myöskin pari puolittaista paikkaa, mutta ei mitään älyttömän lähellä kuitenkaan maalia ollut toikaan. Enkä minäkään, että tota noin niin... Tasasta vääntöä toistaiseksi nyt Carvajal. Otetaan ihan okei, vähän liiankin ehkä rauhassa, vaikka saatiin kyllä suojattua pallo tai pidettyä niinku meillä, mutta kuitenkin. Kokeilin sieltä. Ja tätä pitää opetella myöskin se, että tässä noin R1X-syötöt, eli no, boksilla se on RP ja A, mutta siis kuitenkin tässä niinku kovat syötöt maata pitkin, niin nyt tässä ihan yhtä toimia kuin mitä aiemmissa FIFOissa, niinku, että ne ei mene niin kovaa, että niihin pääsee niinku helpommin kaveri väliin, mikä ehkä tavallaan hyväkin, jos on vähän ehkä epärästi se hyviä ne syötöt aikaisemmin, mutta mä oon niin tottunut käyttämään sitä tota, tekniikkaa, niin tota, vähän menee harjoitella sitä, että niinku, ne ei kannata niinku liian kaukaa kokeilla sitäkään syöttöä. Se on kuitenkin pilkku, kyllä vain sieltä Lachelesta, miten lausutaan kuitenkin, taklaa, olisiko ollut Luis Murielin, en osaa varmaan kuka siellä kaatui, mutta kuitenkin 40 minsaa pelattu ja pelin paras paikka, nimittäin rangaistuspotku tulee seuraavaksi, Diego Costa ampumaan sitä. Okei, katsotaan, mulla on toi apunuolikin käytössä, alright, ei. Mä koitin klassista, löysää tonne alas tota noin niin, mikä meni erittäin usein FIFA 18, mutta ei. Mun eka FIFA 19 pilkku miinus kuoripatos, mähän voitin yhden pilkkuskisan, yksi SB-peli meni tämän pilkuille asti, niin kuitenkin epäonnistuu. Hei, hieno startti, nyt vaan lisää pökköä pesään, Costa, sieltä Muriel, takaisin Costalle, nyt Costa niille, sieltä, okei, pitää syöttää tonne Wassille, pitää syöttää tosta noin, tota on Damilla, dragbackillä, sit sieltä syöttö, taas meni vähän väärällä äijälle, Ben Yedder, normi finesse, ai vitsi, tois voinut jopa mennä ehkä, jos ei sulla äijää blokkaamassa, ja sitten, sieltä nousee taas vissiin korttia, kyllä, Eriks ottaa nyt lopulta, on kova rikkomaan, kaksi korttia, ja pilkunkin aiheutti, toki pilkus nyt ei maalia tullut valitettavasti, olisi kyllä pitänyt pistää parempi ehkä, mutta se on jo mennyt tilanne ja ei sille enää voi mitään, pitää vaan niinku
keskittyä jatkossa paremmin, tai no kyllä mä sen keskityin niinku, ettei sit keskitymistä tullut kiinni, mut kuitenkin mokasin. Oe, nyt Muriel, tosta finesse, nyt on näytetty oikein, siin tuli vihreä ja sinne niin, timed finesse, Luis Muriel 1-0. Ai että ku on hyvä fiilis, kun tässä mun maalinteko on vaikeeta, niin nyt Supo, mun eka online maali 19 tulee siihen Luis Murielin toimesta, se on siellä, palloverkkoperkolla 58 siihen menee, ansaittu johto kyllä todellakin. Ja nyt otetaan käyttöön toi puolustavampi taktiikka ihan vaan niinku testiksikin. Mä jatkostu totakai niinku aina pelaamaan mitenkä 1-0 johdossa niin tällaisella taktiikalla. Eikä ole fiksuakaan itse asiassa tässäkin niinku, kun mä hallinnut täysin tätä peliä, niin jos musta fiksua niinku lähtökohtaisesti pelata puolustavalla taktiikalla, niin mä annan vähän niinku hallintaa tolle. Itse asiassa ei. Otetaan takaisin toi defenssi vai se mun niinku tavallaan niinku oletustaktiikka, että se ei oo puolustava vaan se vaan on niinku sillä periaatteessa niinku nimellä. Mutta ei ole niinku yleensä fiksua, että jos niinku sä hallitset peliä valmiiksi, niin lähtee puolustamaan, koska sä olet niinku sille vastustajalle hallinnan. Tuo on Mbappéki, en tiedä onko laina Mbappé, varmaan olettaisiin, että laina Mbappé, koska tuolla on kuitenkin muuten niin niinku omistuksessa ei ole mitään älyttömiä pelaajia, niinku pitkälti non-re-pelaajat, Eriksenkin oli laina, niin kuitenkin käytössä myöskin. Voi mä käyttää muuten supersopena lainapelaajakin, totta, et en ole niitä yhtään niinku vielä hankkinut, mutta kyllä mun niinku täällä on niitä EA-pisteitä ja niinku leveliä tarpeeksi, että voin kyllä niinku kaikki vaikka lainapelat niinku ostaa, että rollet ja kumppanitkin, joo, se on varmaan seuraava niinku askel, mutta nyt toi vähän painostaakin, sieltä pääsen kyllä blokkaamaan Stonesilla, mutta pikkusen painetta myöskin meidän päähän, etutolpalle kulmat on kyllä sairaan OP, se on se juttu tässä pelissä, että, ja tässä nyt Oe, sinne menee, Diego Costa, en ajoittanut edes oikein, mutta silti verkko heiluu, Costa heittää finesset verkon perukoille, se on 2-0. Okei, ja toinen pilkku, toi taklaa Lucas Digne, taitaa olla se lopulta se pilkun aiheuttaja. Toi on aika kovaotteinen pelaaja, että niinku rikkoo jatkuvasti aika typerästikin. Kokeillaan ihan puhtaasti keskelle, eka tohon ja sitten keskelle. Mä mokaan molemmat pilkut. Ei pitäisi ikinä vetää keskellä. Tästä Costa uudestaan low driveni 3-0. Mä ja mun pilkut. Kaksi mokattua pilkkua, silti tilanne 3-0. Ainakin paikkasin nopeasti oman virheeni, mutta silti. Damn, ei uppoa pilkut tänään. Mä oon voittanut kyllä niinku pilkkuskapan just niinku squad battlesis, mut ei näin. Online pilkut tähän mennessä 0-2, kova onnistumisprossa. Huikeet settiä, mut hei, voitto on kuitenkin tänään tulossa ja se kelpaa mulle erittäin hyvin. Okei, toi saa yhden maalin myöskin. Ihan ehkä ansaittukin, että toi yhden maalin tekee 3-1. Oliko se nyt Mbappé asialla sitten? No totta kai, että joo, laina Mbappé. Voiko tämä on kyllä tosi hyvä pelaaja tässä pelissä, että niinku, ei toi oikein muodossa ole mitään aikaisesti mua vastaan, mutta Mbappé on kyllä pari kertaa tullut niinku tosi vaarallisesti, että se on niinku supernopea, sillä on skillit ja siitä löytyy käytännössä kaikki ja on kyllä totta kai kalliskin ja niin kuin pitääkin olla. Ja siihen päättyykin tää peli sitten 3-1, meissä joka Division Rivals-peli. Ihan jees, että niin kyllähän tää kelpaa. Ekasta pelistä voitto. Rekordi on 10-0, mutta 9 niistä on squad battles-pelejä, mutta kuitenkin Costa, man of the match, 9.4 rating, iski pari byyriä, Muriel 1 maali ja syöttäjät. Oli Ben Yedder ja Was ja yhdellä maalilla sitten syöttäjä ollenkaan. Okei, kelpaa todellakin. Paljonko tästä tulee pisteitä sitten? Hallitsin peliä, että ansaittu voitto ei siinä, mutta paljonko tulee pointsa seuraavaksi, eli me saatan tästä nyt yhteen sitten pisteitä. Ekat 5 vissi on niitä ränkättyjä, tai niinku niitä alkupelejä, mistä mä saan niinku ränkiä tälleen, niin se menee tolleen, vielä en saa pisteitä, mutta joo, kuitenkin. Pelaan noi ränkät, tai noi niinku pelit varmaan tästä pitää niinku pelata, saa niinku ränkin myöskin. Onko se, eikö se 5 peliä, kun tuossa on niinku 5 slottia, tuossa niinku yksi tulee eri verran niinku tavallaan pelattu. Mut hei, tämmönen oli tällä kertaa jakso, että eka online-peli ja ihan hyvin se meni, vaikka viimeistely oli vähän mitä oli välillä, varsinkin pilkuissa, mutta tää riittää mulle. Tää video oli tässä, jos sä dikkasit kai myöskin tykkäsit, on myöskin mun kanava tuolta vasemmasta logosta klikkaamalla. Tässä vieressä on myöskin pari muuta videoa, mitä sä voit niin ikään tsekata ja klikata. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä, linkit videon kuvauksessa tuolla alhaalla, se ois moraa!